Hyvää iltaa, rakkaat katsojat! Tervetuloa video-unboxeriin jälleen kerran! Minä olen Ville Lähde ja minä unboxaan näitä videoita ja minä ylläpidän tätä Facebook-ryhmää, tätä Videospace ja samannimistä YouTube-kanavaa. Minä myös ylläpidän tätä videospace.fi-sivua, jossa nämä kaikki unboxatut videot ja vitusti lisää videoita ja DVD:tä ja kaikkea muuta paskaa myös sijaitsee. Olen heteroseksuaali ja pidän naisista. Joo. Kyllä. Tämmönen esittely tässä ennen unboxaamista. Siinä on meidän illan uhri tänään. Ja huomaatte varmaan, niin mä oon nyt tällä vähän kauempana täällä Unboxer Visionin täällä toisessa ruudossa. Mä sain mun kaverilta Mätsiltä sain tämmösen laajakulmalinssin, että mä en ole niin vitun lähellä, tiedätkö, niin kuin höpöttämässä. Ellei mä halua olla niin kuin näin vitun lähellä, mutta niin kuin, tää antaa paljon tilaa tänne niin kuin tähän mun ruutuun sitten. Että näette sitten, en ole niin vitun ahdistava sitten niin kuin siinä. En tule teidän henkilökohtaiseen tilaan kauheasti, ainakaan videoita tehdessä. Okei, se siitä lässytyksestä. Mennäänpä sitten itse asiaan. Täällä on meillä videoita. Joo. Aha. Summer Rental, pakkoloma, John Candy. John Candy hän on hieno mies, hieno näyttelijä. Hauska koomikko, tai siis oli. Hän menehtyi sitten sydänkohtaukseen, vai mihinkä se menehtyi sitten tossa niinku. En tiedä, on tästä jo aikaa. Mutta tää on semmonen komedia häneltä, mitä en oo kyllä nähnyt. Näyttää erittäin hyvin niinku tätä John the Candy-mäiseltä. Ikäraja on sallittu, eli tää ei varmaan mikään kauhean härski komedia oo. Nää komediat alku vähän siistiytyyn tossa niinku, no mitä vittu, tää on 85 vuodelta. Mä olisin voinut vaikka veikata, että tää on 90-luvulta. No voi vittu, sittenhän alkaa kiinnostaa kyllä, että tämähän saattaa ollakin. Ollakin kunnon kasarikomedia, missä on John Candy. Vittu pitää kyllä katsoa. Ja pituus, 83 minuuttia. Loistava pituus. Oikein mahtava. Sitten Berserk, raivopää. John Candylla taas mennään. Joo, mun täytyy kyllä tosiaan häpeekseni myöntää, että niinku, siis mä en ole tätäkään nähnyt. Että siis John Candyltä mulle tulee ensimmäisen mieleen Vauhdilla Chicagoon, mikä on kyllä yksi mun suosikkikomedioista. Ei se nyt mikään erikoinen filmi ole, mutta on tavallaan paljon sellaista nostalgista vetovoimaa, mikä vieläkin jaksaa viehättää kyllä hyvin. Berserk, raivopää. Valitettavasti kertoisin enemmänkin tästä, mutta kun en ole sitä nähnyt. Voi vaan tukeutua tähän kanteen sanomaan, että hullu pyromaani uhkailee häntä. Hänet aivopestään ja hänet maidisessa tahdataan. Eli aivan tavallinen päivä. Okei, kuulostaa. Kuulostaa jossain määrin kiinnostavalta. Joo, Brewster's Millions, eli taas komedia John Candyltä. Tässä on tämä Richard Pryorkin on mukana, eli siis Eddie Murphyn esikuva on Richard Pryor. Sehän on tämmöinen rääväsuinen musta mies, joka on monessa hauskassa filmissä. Ja mitähän se on John Candyn kanssa saanut sitten aikaan? Tämä on vuodelta 85 myös. No, missä tämä Berserkki oli? 83. Jumalauta, tässähän on John Candy hirveä John Candy suora sitten, joo. Tämä menestyskomedian pääasiassa ovat Richard Pryor ja John Candy. Niinhän mä vittu sanoin vitun kansi. Pryorin on tuhlattava omaisuus ja tullakseen rikkaaksi. Hei, joo, oon mä tän nähnyt. Kun se Pryori saa sen ehdon, että sen pitää tuhlata ihan vitusti. Tai sitten se ei muuten saa sitä jotain perintöä tai jotain. Oon mä sen joskus nähnyt. Terve menoa, Dan Aykroyd ja John Candy. No siinähän on aikamoinen komedian kaksikko, dynaaminen duo, ettenkö sanoisi. Eli Dan Aykroyd hän on, ei esittelyä juuri kaipaa, mies Ghostbustersista, Blues Brothersista ja kaikista muista kymmenistä hauskoista filmeistä. Ja sitten tämä on John Hughesin filmi, Hughesin Vauhdilla Chicagoon, uusi ihastuttava ja vauhdikas komedia. Vuodelta 88, joo. Okei, tämä on aika samoihin aikoihin tehty sitten kuin toi Planes, Trains and Automobiles, eli siis Vauhdilla Chicagoon. Joo, hei tää. Ui, siitä tulee kyllä aikamoinen komedia-ilta, kun mä pistän noin kaikki putkessa pyörin, jos mä ikinä semmoisen jaksan tehdä. Kyllä se olisi melkein pakko tehdä. Hei, Cherry 2000, miten se täällä laatikossa tekee? Ei siellä pitänyt olla tuplia, mutta niin kuin, tää on selkeästi tupla.
Tää saakeli, tää on huippufilmi. Tää on tän saman ohjaaja, kun on toi Miracle Mind, eli tää Steve de Jarnat. Ilmeisesti se ei tehnyt kuin kaksi elokuvaa, Cherry 2000 ja Miracle Mile, missä ainakin Miracle Mile on todella hieno elokuva, jos te ette ole nähnyt, niin kannattaa ehdottomasti tutustua siihen, mutta tää on kans, on kyllä muistaakseni ihan hyvä, siinä on toi Meryl Streep, ei kun Melania Griffith on sitten tämmönen vähän niin kuin Mad Max-tyylinen, ja tää on ydinsoda, tai jonkun muun tuhon jälkeen sijoittuu semmoiseen maailmaan. Kannattaa kyllä katsella tämäkin. Ja jos joltain puuttuu tämä, niin ottakaa minun yhteyttä, niin siitä saa kyllä semmoisen sitten mukaansa. Ja tässä on taas Melania Griffith on taas pääosassa, vai oliko toi? Joo, onhan se Melania Griffith ja Jeff Daniels, niin piti sanoa Bridges, mutta ei sentään, vaan Jeff Daniels, vaarallinen tyttöystävä, tuttu nimi. En ole ihan varma, onko nähnyt kyllä. Mikä? Something Wild. Joo. En ole ihan varma, onko tätä nähnyt. Kuulostaa vähän, jossain määrin kuitenkin tutulla. Sitten, mikä tää on tämmönen joku keikkatyttö. Rikoksen ja prostituution maailmassa vain vahvimmat selviävät. Ja varmaankin heikoimmista tehdään sylttyä. Heittäkää kommentteihin, vittu, kuka arvata, mistä toi heikoimmista tehdään sylttyä lisäys oli. Koska niin kun, se on arvonta, siitä voi saada jotain tai sitten ei. Joo, en tiedä. Joo, ei sano mitään. Elokuvan musiikin on säveltänyt Dave Stewart, Eurythmics. Oho, oho. Miltä vuodelta? 89. Oho. Ainakin takakannassa tissi. Se on jo hyvä ala. Ja sitten, ei vittu, hei, mä oon ollut tosi huolimaton, kun mä oon perannut näitä, koska siis tää on kans tupla. Mutta vittu, tässä on siisti kansi. Niin kuin, kuinka iso haulikon piippu voi olla? Aika helvetin iso, vai mitä? Tähän olisi pitänyt ottaa oikein toisellekin puolelle tuommoinen laaja kuva linssi, että saisi kunnolla nämä haulikon piiput kuvaan. Joo. Joo, hei, mä oon tämän kattonut. Tämähän oli ihan hauska kalkkunafilmikin tämä. Kalteri Enkelit, eli Convict Woman. Joo. Yksi ehkä niin kuin mun mielestä Castle-videon ehkä parhaimmista julkaisuista. Siis jos mikä tulee niin kuin elokuva hauskuuteen. Joo, hauska setti. Ohi, jaha, mitään, tuhmat tytöt. Noni, Cannon Pictures, ai saatana, nyt on kyllä, oi, tää menee jo lapselta kiellettyyn, tää video, jos mä alan kovasti kuvaa näitä kansia. Tää on varmaan joku Teenage Dormitory, K18 videovalvonta lautakunta aikanaan antanut tälle, ja niin sitten min VET on tarkastanut sen ja antanut K16, mutta tää on ilmeisesti joku tämmönen tyttövankila kautta joku tyttökoti exploitaatiofilmi, haiskahtaisi pahasti semmoittelta. Ei se mitään, se kuulostaa oikein hyvältä. En ole ikinä tuommoista julkaisua nähnyt, se voi olla ihan mielenkiintoinen tuttavuus. Mutta oi, Peter Fonda, morjens Peter, ja Deborah Fraffin, eli Death Wish 3. Joo, Dance of the Dwarves, tämähän on hauska pikku camp-seikkailufilmi, vähän niin kuin Indiana Jonesin henkiin, paitsi täällä oli semmoisia liskoihmisiä, ja siinä oli oikeastaan vähän vertakin lensi. Ihan suositeltava camp-kalkkuna-elokuva niille, jotka niistä pitävät. Joo. Dollar video. Mä itse asiassa, kun nyt tossa niin kun nää oli taas näitä tuplia, mitä mä olin vahingossa pistänyt läpi seulasta, mutta tämän mä itse asiassa rankkasin ensin tupliin, koska niin kun mä luulin, että mulla on tää, mutta ei mulla tätä ollut. Mulla on joskus aikaisemmin ollut, mutta nyt on taas uudestaan. Mutta ei toi nyt niin hyvä filmi ole, että tiedätkö, se pitäisi moneen kertaan hommata, mutta niin kun mä nyt on mä. Mä oon vaan mä ja mun pitää tehdä näin. Mutta niin kun, jos vastaan tulee, niin suosittelen katsomaan. Ei taida kyllä DVD:llä olla. En tiedä, voi ollakin, mutta siis varmasti pitää kyllä joku bootlegin hommata sitten USA:sta TMS. Samoin kuin varmaan tästäkin. Borellin laki, poliisin kosti, The Lion's Share. Voi vittu, siinä on kyllä vauhtia kannessa. Saatana, kerrostalon kokoinen leijona hyppää talon seinästä läpi. Hirveä räjähdys, helikopteri. Turpaanveto, kaaosta kadulla, pyssyllä ammutaan, mitä kaikkea. Siis niin kun, nyt on kova kansi. Mutta mä veikkaan, että mitään näistä asioista, varsinkaan kerrostalon kokoista leijonaa ei nähdä tässä elokuvassa. Se olisi kyllä kova. Joo,
Olen joskus tämänkin nähnyt, mutta ei mitään ole jäänyt kyllä tästä mieleen. Se ehkä kertoo jotain tästä niin kuin elokuvan viihdyttävyydestä ja laadusta. Yleinen kasetti, kuten nämä box officen harmaakantiset ja muutkin box officet yleensä on. Ei mitään semmoista niin kuin äiteille kotio kirjoitettavaa tosta ole. Ei ole. Sitten mennään eteenpäin. Hei, hei, hei! Blaxploitaatio-elokuva Black Jack, kuoleman peli. William Falconetti Smith, joku ystävällinen sielu, en nyt valitettavasti muista hänen nimeensä, joka niinku valisti mua edellisen pari video taaksepäin tuossa, kun mä kyselin, että hei, kuka tietää, mikä tää Falconetti on, niin sehän on sitten, niinku mä vähän uumoilinkin, se on ton William Smithin joku semmonen TV, joku etsivä rooli, mikä on Suomessakin ollut kauhean suosittu, tää Falconetti-sarja, olikohan sillä sarjalla joku eri nimi, en muista. Mutta hei, sen Falconetista, tää on nyt tärkeämpi, tää Star-video julkaisu Black Chat kuoleman pelistä. Joo. Joo. En oo kyllä nähnyt, en osaa sanoa, mutta ei, onks tää Blaxploitaatio-filmi? En, siinä on musta mies kannessa ja räjähdyksiä, musta mies pyssyn kanssa kädessä. En tiedä, kai se on, toivottavasti. Ainakin Blackjack-nimi viittaisi semmosen. Joo, mutta hei, tää on varmasti ihan taattua hyvää 83 vuodelta. Kyllä, julkaistu Star Video kirjallisella luvalla 83 vuodelta. Vuosi kertaa. Eli malauta. Siis mä oon ollut tällainen niinku hädin tuskin täyttänyt 4 vuotta, tai varmaan 3 vanhaa ollut, kun tää on julkaistu. Eli siis se on nyt vittu, ei vittu, mä oon kohta. Mä oon tosi vanha. Tää on 35 vuotta vanha. Ensi vuonna tää filmi. Oh shit! Joo, se Blackjackista. Mikäs tää? Vallan pelinappula. Ohoi, ja Double Deception ja Agent International. Tosi rupujulkaisia. Vähän laidasta laitaa julkaissut kaikkea. Niillä on niinku seksifilmejä, niillä on agenttifilmejä ja kaikkea tämmöstä. Ja vallan pelinäppula näyttää kyllä aktion elokuvalta enemmänkin kuin seksielokuvalta. Ja hyvä se on niin olla. Ei hullumpi kansi tässä. Mutta niinku tosiaan niin elokuvasta en osaa sanoa, paitsi ehkä raaka valtataistelu alamaailman kovassa todellisuudessa. No varmaan sama kuvaus varmaan sopisi tähän Blackjackiinkin sitten. Ei näissä nyt kauheasti semmoista niin kuin omapyöräisyyttä tämän aikaisessa satsissa nyt ole. Ja sit mulla on joku tämmönen hurja päät. 240 Robert, eli tää on joku ilmeisesti joku meripelastusyksikkö tai joku muu juttu. Mulla on tää jossain, niin kun mä heitin sen varmaan roskiin se joskus aikaa sitten. Niin kun tää, niin kun varmaan jotain niin kun ihan niin kun tyyliin näitä kirpputorin niin kun jätelavan kasetteja, että en tiedä. No onks joku nähnyt tätä, en mä tiedä. Ei näytä kauhean kiinnostavalta. Ja VLC Barium video, niin miltä vuodelta? 84 on painettu tää. Joo. No on sillä ainakin ikää kyllä, mutta niin kun ei kyllä ole kauhean kiinnostava. Ei ole kauhean kiinnostava. En tiedä miksi. Siis ei tuossa nyt varsinaisesti mitään vikaa ole sinänsä, mutta niin kuin, jotenkin, I don't care, niin kuin, ei sitä kaikkia ei voi rakastaa. Mutta hei, uulala, vainotut, noni, nyt on hieno kansi ja CBS Fox laatu julkaisija. Tässä on kyllä asennetta, tämä on hienon näköinen kansi ja hieno pyssy, tosi hieno pyssy kyllä. Joo, näissä on kyllä. Ajan havinaa ja oikeanlaista tunnelmaa, kyllä, joo. Eli elokuvan nimi on The Chase, K-16. Ja ilmeisesti joku tämmönen vähän niinku First Blood. Voisiko täällä olla vähän niinku First Blood tämmönen rip-offi tää vainotut? Who knows? En tosiaan, elokuva ei ole minulle tuttu. Steve Martini, elokuvassa pari peli, All of Me, Tornemi-julkaisu. Nonni, Tornemihän on julkaissut paljon harvinaista hienoa kamaa kyllä, mutta tää ei varmaan ole yksi niistä harvinaisista ja halutuista kaseteista kyllä. Että niin kuin varmaankin, no ei vittu, Steve Martini on kova jätkä, se on ollut monissa hauskassa filmissä kyllä. Joku voisi kuvitella, että mä en ole paljon leffoja nähnyt, kun mä katselen tätä mun unboxin video, mutta siis uskokaa mua, mä oon nähnyt aika paljon elokuvia, mutta täällä on paljon semmosia, mitä siis mä en ole ikinä kuullutkaan kyllä. Mikä on siis niin kuin positiivinen ongelma,
siis todella positiivinen ongelma, että niinku, on sitten ainakin joskus silloin vanhana käyränä, silloin kun on aikaa katsella näitä kaikkea, niin on silloin sitten jotain tekemistä. Ja joku nyt alkaa viisastelee, että sit kun sä oot vanha käyrä, sit kun sä oot eläkkäällä, niin ei noi toimi enää, mutta hei, mä kaappaan nää kaikki, mä kaappaan nää koneille, ne on tota noin niin MP4-failena, niin jos ei nyt tuu joku niinku tiedätkö ydinaseen elektromagneettinen impulssi, mikä niinku poistaa kaiken niinku nämä datatallenteet, niin mä uskoisin, että ne kyllä säilyy, varsinkin kun mulla on niistä useampi kopio. Jee, se siitä räntistä. Lucky Johnny, onks tää nyt sitten joku gangsterivilmi? Vanha haudankaivaja löytää aavikolta pikkuvauvan, jonka äiti on juuri kuollut. Hän ottaa pojan huostaansa ja kasvattaa tämän kuin omansa. Poika kasvaa Yhdysvallan sisällissota riehuu haudankaivalla ja pojalla, joka nyt osallistuu kasvatun sisänsä ammattiin, on runsaasti työtä. Eli siis ei, tämä ei ole mafia-elokuva. Tämä on joku tämmöinen sisällissota, ilmeisesti joku draamafilmi. Mutta julkaisijana on siis Videomark AB, eli Marian Video Ahvenanmaalta. Niillä on ihan hyviä, mutta on niillä vähän tämmöisiä keskinkertaisiakin. Ja mä veikkaan, että tämä kuuluu jälkimmäisempään kastiin. Tämä. Lucky Johnny. Parkkijengi. Jaha. Tämä on tämä poliisiopisto, tämä hauska äänimies. Se on saanut oikein oman leffansa sitten, parkkijengi kyllä tässä. Ja mitäs veikkaa, että montako kertaa tämä poliisiopistoyhteys mainitaan näissä kansissa? Katsotaanpa. Poliisiopiston superpelle parkkeeraa nyt autoja. Okei, yksi kerta. Michael Winslow, mikä muuten tulee mun ymmärtääkseni Suomeen ensi vuoden joskus keväällä vetää showta. Se mies on varmaan niinku koko ikänsä vetänyt näitä samoja äänijuttuja, mistä se tuli kuuluisaksi poliisiopistoelokuvassa. Joo. Bla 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 bla. Poliisiopiston Michael äänipelle Winslow loisto-osassa. Loistavaa. Kaksi kertaa mainittu etu- ja takakannessa. Ne olisi nyt enemmänkin voinut kertoa. Olisi nyt enemmänkin voinut puhua. Joo. Mutta se on varmaan just ollut se key selling point, mitä tätä kasettia on myyty. Ja se ei välttämättä edes ole pääosissa tässä. En usko. Mikä tän edes alkuperäinen nimi on? Katsotaan sen. Ei se lue tuossa. Ei sitä lue missään tässä. En osaa sanoa. Sitä paitsi, motherfuckers, tää kuva on poliisiopisto. Onks tää nyt siitä kolmosesta vai vitosesta vai mistä tää on? Sitä loppukähystä, missä ne hakkaa niitä äijiä jossain Miami Beachissä vai missä se on? Missä se on se? Toi on ihan varmasti siitä. Mistähän tää kuva on? En tiedä. Saatana, jätkät perkele. Sitten vielä yksi ennen superchackia. Mekko hampaissa. Hei, hetkinen. Oliks tääkin mulla jo? Mä muistan jotenkin tän kannen kyllä. Mekko hampaissa, vipinää virsuissa. Okei, eli Nordic Video AB:n julkaisu, eli komedia-elokuva. Nordic Video AB:han on kunnostautunut hyvien harvinaisten julkaisujen julkaisijana. Ja tästä en tiedä sitten mitään. Ainoa, mitä mä tästä tiedän, niin on, että hieno niin kuin kansikuva on siinä kyllä. Hyvin tämmönen 80-luvun tyylinen kansikuva. Ja mä en kyllä voi mitään muuta tästä sanoa, kun tätä siis, niin kuin, tää on varmasti kyllä komedia-elokuva, joo. Prom Night on siis, tulee mieleen tästä. No, siellä lukee Prom Heaven, joo. Whatever, joo, semmosia. Supersäkki! Mitäs minä täällä on tänään? Kyllä, Contamination, kuoleman koura. Ja hei, nyt mä sanon teille heti kättelyssä, joka nyt varmaan nokkelimat arvaa, että mitä vittua, sulla on ollut tää vaikka niinku, vittu, sulla on ollut tää satanan filmi yli 20 vuotta hyllyssä. Niin on ollut. Mutta niinku, mä tässä vähän kelasin, mä kattelin näitä, niin siis mulla ei valitettavasti ole, vaikka mä niin haluaisin, että mulla olisi aina uusi supersäkkititteli joka jaksoon, mutta niin kuin näin nyt ei valitettavasti ole, koska maailma ei ole hyvä paikka elää. Siis niin kuin myykää mulle harvinaisia filmejä, mä pistän sinne videospaceen, niin mulla on siellä niin kuin wanted-lista, se ei ole kyllä niin kuin läheskään täydellinen, mutta myykää mulle leffoja, niin mä pääsen tekemään supersäkkejä.
sitten niistä, mutta mikä siinä on vikana siis, niin puhua näistä, mitä mulla on ollut ja mitä mä en varmastikaan ole käsitellyt kyllä unboxereissa. Siis tää on varmaan jakso, moniskohan jakso unboxeria tää olisi niin kuin, siis varmasti yli 80 jaksoa, että siis mä en voi millään muistaa leffoja, kaikkia leffoja, mitä mä oon tässä käsitellyt. Mutta miksi olisin käsitellyt Contamination kuolemankouran? En varmasti ole, koska tää on ollut tosiaan niin kuin, varmaan 90-luvun puolivälistä tai jostain lähtien, niin tää on ollut mulla hyllyssä. Ja siis ihan vitun hyvä leffa. Siis mä tykkään niin kuin helvetisti tästä leffasta. Ja siis mulla on semmoinen tarina tähän, että siis mä näin tämän joskus, niin kuin mä olin mun isän tykönä niin kuin viikonloppuisin aina, ja siellä lammin päässä oli semmoinen pyöräkorjaamissa, meillä oli videovuokraamo jo. Sitten sieltä aina käytiin silloin tällöin aina vuokraamassa jotain videoita sitten, ja sitten Contamination oli yksi näistä videoista, mitä me vuokrattiin, ja my god, se oli silloin hyvä, ja mä niin kuin menin sitten, siis täytyy siis niin kuin muistaa, että mä olin tässä vaiheessa, siis mä olin joku niin kuin, tiedätkö, ala-asteikäinen, siis tyyli 4. luokalla tai jotain 3. luokalla, ja sitten mä menin jätkille selittämään koulun pihasta, oi, vuokrattiin semmoinen filmi, että niin kuin, se niin kuin semmoisia alienin munia, mikä räjähtää, ja sitten niin kuin sitä happoa lentää niin kuin ihmisten päälle, ja sitten niitä mahat räjähtää ja päät räjähtää, niin kuin tässä tapahtuukin hidastettuna kyllä, ja se oli niin kuin hienointa kamaa silloin, ja kukaan ei tietysti uskonut mua, ja sitten tämä leffa on niin kuin unohtu multa, ja mä niin kuin vuosikausia mietin sitten, vähän niin kuin vanhempana poikana sitten, mikähän se leffa oli, mikähän se ihme oli se leffa, missä oli semmoinen rahtialus, ja siellä oli niitä semmoisia munia, ja munissa happoa, mikä räjäytti ihmisiä, mutta sitten se tuli vastaan, itse asiassa Gorehound-lehdessä, en muista mikä vuosi ja mikä numero se oli, mutta niin kuin siellä oli niin kuin näissä harvinaisten leffojen palstalla, niin kuin puhuttiin tästä, ja sitten mä olin sitä, vittu, se on se leffa, minkä mä oon nähnyt. Vittu, se on, mun täytyy saada se. Ja myöhemmin sitten Tampereen edesmenneestä elokuva-aitasta sitten, se tupsahtinkin sitten vastaan, ja ostin se sitten, ja siitä lähtien se on ollut hyllyssä. Tää on saakeli hieno leffa, tää on italialainen leffa, Video Nasty, ja Luigi Cozzi on ohjannut tämän, ja siis tää ihme kyllä, tää suomalainen kasetti on täysin leikkaamaton. Siis kaikki ne hidastettuinen mahojen ja mitä kaikkien suolien lentämiseen, tää on hidastettu kyllä. Ja tästä on ymmärtääkseni, tästä leffasta on siis Walters-videon vanhempi julkaisu. Ja mä aloitan, se on ollut leikkaamaton, ja nämä Phoenix-videon tyypit on varmaan sellaisenaan ottanut se masterin sitten, eikä ole vittynyt lähteä leikkaamaan. Ja hyvä niin, että tää on pitänyt niin kuin vereensä sitten, mutta mitään todistetta mä en kyllä löytänyt siitä, että tää on Suomessa kielletty. Mä veikkaan, että tätä ei ikinä elokuvatarkastamassa niin kuin käytetty, tätä kasettia. Jostain syystä varmaan sen takia, että niin kuin Phoenix-video ei mikään kauhean iso firma ollut, että niin kuin siinä vaiheessa, kun alkoi videolaki olemaan, niin nämä kasetit oli joko hävitetty vuokraamasta tai myyty niin kuin eteenpäin sitten. Että ainakaan siis mä en löytänyt todistetta siis mistään tietokannasta tai mistään, että tämä olisi Suomessa kielletty kokonaan tai mitenkään 18 tai mitään, mutta siis voin tietysti olla väärässä, joku varmaan tietää, jos joku tietää paremmin, niin ihmeessä kertokaa mulle tuossa kommenttikentässä sitten. Joo, jos te ette ole nähnyt, niin siis tässähän on tämmöisiä Marsista tulleita monstereita, tai Marsista tullut monsteri, joka munii tämmöisiä munia, mikä, ja se monsteri hypnotisoi ihmisiä niin kuin, vähän niin kuin body snatchereissa, ne niin kuin levittää näitä munia ympäri maailmaa, ja sitten tämä lehtimies Ian McCulloch, vai oliko se jotain muuta instanssia edusti, niin oliko se joku armeija-äijä, niin se pääsee näiden jäljille, se menee sinne Kostarikaan johonkin kahviplantaa sille ja löytää nämä alienin munat sitten, ja sitten kaikkea jännää siinä tapahtuu. Helvetin hauska kalkkunaleffa. Kalkkunaleffa tämä on kyllä. Ehdottomasti suosittelen, jos ette ole ikinä nähneet, nimittäin tämän haltuunsa saaminen on helppoa. Se on julkaistu DVD:llä ja Blu-rayna, ties missä, kuinka monessa maassa, ei tosin Suomessa. Ja siis ei tämä nyt mikään maailman harvinaisin ole tämä Phoenix-videon Contamination, varmasti se Walters-video, niin kuin sitä mä en ikinä tiedä, että kellään olisikaan semmoista, se on huikeasti harvinaisin. Mutta Phoenix-video aina silloin tällöin tulee vastaan about kympin parinkympi hintaa, sillä hinnalla se on hyvä ostos, mutta kuka ties tämän minun loistelijan videon ansiosta, siitä tulee harvinainen ja haluttu sitten.
semmoisen mä vielä haluan sanoa tästä Luigi Kotsista. Hän on mainio mies, niin olin kaverini Aaton kanssa. Oltiin sitten sen aikaisen tyttöystävän Tiian kanssa myös, niin oltiin tuolla Roomassa. Vuosi oli, oliko se 2009 tai jotain, 2008, ja niin mentiin tänne Dario Argenton kauppaan, eli Profondo Rossoon sitten, ja siellä sitten on semmoinen muija myymässä, ja se sanoi, että hei, ohjaaja tulee, se tulee illalla. Sitten me oltiin, tai siis mä olin lähinnä sillä lailla, eihän noin muut tiennyt mistään hyvästä mitä, eikä tiedä vielä tänäkään päivänä, niin sanoi, että ohjaaja tulee tosiaan illalla, ja sitten mä olin, että fuck yeah, me tosiaan jäädään tänne niin odottelemaan sitten, ja pyörittiin siinä sen aikaa, ja sitten mentiin, että mä luulin siis, että Argento tulee sinne. Ja sitten mentiin sinne kauppaan sitten, ja sitten siellä oli ei ollutkaan Argento, vaan se oli Mr. Luigi Cozzi. Ai saatana, se oli vielä parempaa kuin Argento, ja se oli hyvin hauska mies, ja annettiin sen meidän leffa Mies Hervannasta, ja mä ostin sieltä Star Crashin DVD, ja sain siihen nimmarit, ja mun oli pakko selittää tää, että Mr. Cozzi, I've seen your movie Contamination at least 15 times, and I saw it when I was a young kid, and I fucking loved it, all those exploding stomachs and shit, I fucking loved that shit. Ja se oli vaan, oh, good, hyvä, niin kuin hieno juttu. Jos olisin tiennyt, että olisin tavannut Mr. Cozzin sillä reissulla, niin olisin ottanut tämän VHS ehdottomasti mukaan, että olisin saanut hänen nimmarinsa siihen. Mutta Star Crashin DVD ei ole huono paikka sekään pistää Mr. Cozzin nimmari. Nyt mä oon höpettänyt ihan liikaa. Tää on varmaan maailman ennätys. Unboxerin maailman ennätys kyllä yhdestä leffasta puhua näin kauan. Mutta onhan se niin hieno. Se on niin nostalginen ja hieno elokuva, joten siitä ei voi puhua niin kuin liikaa. Mutta kenties tää riittää nyt tältä kertaa sitten, että niin kuin. Mutta tosiaan niin ajattelin sitten tulevaisuudessa ehkä käydä. Jos on tämmönen niin kuin vaje siitä, että onko mitään uutta Unboxer-matskua, niin ajattelin sitten näitä jotain hyllyn helmiä, koska siellä on paljon semmoista kamaa, mitä mä en oo käsitellyt todellakaan Unboxerissa. Ui, sieltä on paljon herkkua tulossa. Niin, ui, kyllä sitä riittää, sootona, älkää huolehtikö. Kiitoksia seurasta, kiitoksia, että jaksoitte katsoa tänne asti. Mitä tää kohta, tää oli taas lähemmäs puoli tuntia tää video. Oi, nää on kyllä kovaa matskua. Kova. Tää käy ihan niin kuin oikein palkkatyöstä. Ja tossa vielä on noin, sitä on vielä niin kuin jonkun verran läpi puitavana. Ja sit mulla on niin kuin, ja parikymmentä laatikkoa vielä lisääkin ainakin hakematta tossa. Ei tää matsku ihan heti kesken loppu. Moro.